Oikein mukavaa iltapäivää kaikille ja tervetuloa seuraamaan Juha Chat-ohjelmaa. Ja päivän kysymys tulee aivan tuota pikaa ruutuun jonnekin tuonne alareunaan. Katsotaan tästä koneelta hetkinen. Ei näy vielä mitään kommentteja. Viime viikolla oli se meidän kysymys, jonka kaikki varmaan muistavat, minkä värinen on kissa. No ei se mitään, jos ei muistakaan, niin kokeillaanpa, jos mä saataisin tänään ruutuun. Täällä on aika lämmin täällä ulkomailla ja ulkomailla käytetään valoja siltikin, koska vaikka täällä on nyt 48 astetta lämmintä, niin ei anneta sen haittaa mitään, sillä nyt meidän on aika tässä siirtyä kohta eteenpäin asiassa ja kaikki nämä asiat kun on yhdistetty, niin mitä siitä seuraa? No, tuskinpa koskaan mitään hyvin järkevää, mutta en tiedä. Mennään suoraan kerronnalla eteenpäin tässä ja katsotaan, mitä me saadaan tänne oikein aikaiseksi. Ja tällä kertaa kurkataanpa tässä taas välillä tänne koneeseen. Joo. Elikkä näillä näkymin... Hetkinen, ei... Ei nyt meidän tarkkaamossa jotain häikkää, ne eivät saa meille mitään viestejä. Sieltä on kuulemma tullut, mutta ei saada valita, että se nyt on ruutuun näkyviin. Mitään. Mukavaa, että jaksatte kuitenkin olla tällainen aktiivisesti mukana. Ja mikäs tässä sen kummempaa, niin mennään tässä katkolle. Ja sitten katkon jälkeen tänne tulee Minde tänne studioon. Ja me nähdään joskus myöhemmin taas, ehkä huomenna mahdollisesti toivon mukaan. Ja minä lähden tästä pois ja katsotaan vielä tästä koneelta. No, mut hei, kiitoksia näkemiin, menkää niin Minde tulee.